Ali Edmondson, kommentit vielä edellisestä Honka-matsista. Honka oli vaikea vastustaja, että se oli tämän kauden ehkä vaikein, varmastikin oli vaikein vastustaja. Ja omista virheistä ja myöskin heidän niin kuin hyvällä pelillä niin teki ne maalit, ja varsinkin toi meidän boksin puolustaminen ei ollut ehkä niin priimaa, mitä olisi pitänyt, niin siitä meitä sitten vähän rangaistiinkin. Oot saanut aika mukavasti peliaikaa ja vastuuta tällä kaudella taas viime kauden jälkeen. Minkälainen kausi on henkilökohtaisesti ollut omasta mielestä? Henkilökohtaisesti siis ihan hyvä. Et topparipaikalla niin on ollut niin kuin yllättävän positiivinen niin kuin esitys. Et ihan ok. Et olisi voinut olla paljon parempikin. Olisi voinut näyttää myöskin omat puolustukset ja näytöt niin kuin paljon paremmin, mutta siis ihan ok. Olet myös pelannut useampaakin pelipaikkaa. Minkä koet olevan se oma pelipaikka? Mä tykkään molemmista. Mä tykkään topparista. Siinä on ne omat juttuunsa, justiinsa se taistelu niin kuin hyökkäjiä vastaan, mutta sitten myöskin se keskikentän paikka niin on myöskin ollut tosi kiva, että pääsee myöskin vähän avaamaan sitä peliä myöskin ylempää vähän enemmän. Mutta ei sellainen ole niin kuin lempipaikkaa, mutta kyllä se keskikenttä ja toppari on ollut semmoista, mistä tykkää molemmista. Minkälaisen arvosanan antaisit joukkueelle kaudesta? Sanotaanko 8? 8 on ihan semmoinen ok. Olisi voinut ottaa niin kuin jokaisessa pelissä paljon paremmin. Esityskin olisi voinut olla niin kuin ihan siitä ensimmäisestä minuutista 90 plus lisäminuutteihin niin ollut paljon parempaa. Et se oli vähän semmoista ailahtelevaa. Olisi se voinut olla paljon parempikin. Runkosarja päätöskierroksella vastassa on lauantaina EPS. Millä mielin siihen matsiin? Kauden vika peli ennen Turkin reissua, niin kyllähän nyt täytyy täällä Pyynikillä kaikkensa antaa. Et täytyy jättää omat luut ja kaikki veret tonne kentälle ja antaa niinku kaikkensa ja ottaa se voitto sieltä. Jos itse asiassa voitetaan, niin siinähän on vielä sauma mennäkin jatkosarjaa. Vaatii vaan klubin tappiota tai tasuria muun muassa Kaapolle. Et periaatteessa siinähän on vielä pieni mahdollisuus. Kyllä, sitähän toivotaan, että siihen jatkosarjaan päästään pelaamaan niinku niitä pelejä ja reenaamaan normaalisti ennen sitä Turkin reissua. Et sitten se on totta kai vähän vaikeampi lähteä sitten niinku sinne Turkin reissulle, kun ei ole niin paljon sitä pelejä alla. Et siinä aika pitkä taukokin tulee olemaan välissä. Mutta kyllähän sitä täytyy toivoa, että klubi nyt vähän vetää siellä jalkojen ristiin ja punaista korttia ottaa, että Kaapokin sen pisteen vie kotiin. Kiitos, Allu. Kiitos.